Moi ja tervetuloa kanavalle. Tänään käydään läpi yksi erittäin tärkeä treidaamiseen liittyvä käsite, nimittäin hyvä treidi tai huono treidi. Tiedätkö sä, mitä eroa on hyvällä treidillä ja huonolla treidillä? Jos nyt kuvittelet, että hyvät treidit on niitä, mitkä voittaa rahaa ja huonot treidit on niitä, mitkä häviää rahaa, niin tää on sulle erittäin tärkeä video. Hypätään tonne Appleen aakkosten ensimmäisen ja lähdetään katsomaan. Otetaan tähän tämmönen täysin kuvitteellinen tilanne, missä Apple on tehnyt tonne uudet huiput, se on tehnyt vahvan nousun, ja sä oot päättänyt siitä, sitten, että kun uusien huippujen päällä on vaan käyty ja jääty siihen sahailemaan, niin se on heikkoiden merkkiä, jos se antaa sulle sun pelikirjaan sopivan syyn sortata tätä, niin sä nappaat siitä sortin. Ja katsotaan mikä se voisi olla, eli jos vaikka toi tuolta rikotaan toi resistanssi, mennään vielä uusiin huippuihin ja nähdään jotain heikkoutta, kuten tämmönen heikkoutta osoittava kynttilä, missä on hännät molempiin suuntiin. Siinä ollaan vielä tämmöisessä päätöksentekohetkessä. Ja tämä on sulla nyt kuvitteellinen sorttipaikka. Päätät pistää stopin tonne yläpuolelle ja targettaa tonne seuraavaan tukitasoon. Ja oot suunnitellut tämän mukaisen treidin ja menet sitten sen mukaan, se trikkaa sut sisään sinne. Mutta nyt alkaa vähän harmittaa, koska pyöritään tuossa plus-minus nollassa. No, se pahtaa läpi tuonne korkeuksiin, mutta se on harmittaa, että tää on edelleen sitä samaa juttua, että ehkä se ei kuitenkaan vielä raketoi uusiin korkeuksiin, vaan tää on vaan tämmöinen pikainen feikki, niin kuin tässä oli tämä aikaisempi, että käydään tuolla ylempänä ja sen jälkeen jatketaan alas, niin sä et sitten stoppaa tätä ja jäät katselemaan, että mitä siinä tapahtuu. Ja markkina jatkaa sahaille ylös, mutta näet, että siellä on pitkiä häntiä, niin ei sitä kannata näin isolla tappiolla sulkea, koska sulla oli tuossa jo 100 riskeerattuna ja nyt se on 150 tappiolla, niin pitkät hännät, niin kyllähän ne kuitenkin tarkoittaa sitä, että se voi siitä vielä kääntyä. Ja nyt mentiin uusiin huippuihin ja nyt aletaan katsomaan, että se on jo ehkä 300 tappiolla. Tässä vaiheessa päätät sitten, että fuck, nämä on vähän ikävä tilanne, mutta jos täällä vähän sorttaa lisää, niin silloinhan keskihinta tulee paremmaksi about tuohon ja katsotaan mitä tapahtuu. Hyvä, saat periaatteessa nero, koska sä osasit lisätä tuollaista sorttia ja sun keskihinta on jo täällä. Sä voit lisätä vielä tuossa hetken sitä sorttia, niin sun keskihinta nousee tuohon. Aivan mahtavaa. Ja sieltä tuli mahtava tiputus. Ja nyt se tuli tänne tukitasolle, niin se suljet sun treidin tossa noin. Ja sä teit sillä rahaa. Koska sun keskihinta oli tuolla, sä teit tuon verran voittoa. Tää oli huono treidi. Vaikka sä teet sillä rahaa. Miksi se oli huono treidi? Koska sä rikoit niitä sun alkuperäisiä sääntöjä. Sun alkuperäinen idea oli sortaa tässä, pitää stoppi tuolla, mutta sitten tuli yksi iso kynttilä, joka pahtui sun stopin läpi. Jos ei sulla ole automaattistoppia markkinoilla, niin se jäi sinne säätämään ja kääntämään. Tämä on yllättävän yleistä, että tämä sattuu kaikille, jos ei ole automaattistoppeja käytössä. Ja varsinkaan päivän sisäisessä, niin niitä ei välttämättä ole. Ja jos se lisää positio muuttelet keskihintaa siellä, sulla kävi tuuri. Ja kaiken lisäksi voi olla, että sä oot ehkä vielä jatkanut huoneen treidin ottamista. Sä suljit sun position tässä näin ja näet, että markkina karkaa, niin nyt sä sitten alat aukomaan täällä lisää positioita ja koetat äkkiä jahdata sitä markkinaa. Ja otat sieltä sitä turpia huonolla treidillä, koska se ei ollut sun alkuperäisessä treidiplänissä. Eli vaikka treidi voittaisi rahaa, niin se ei välttämättä ole hyvä treidi. Jos sä teet tämmöisiä treidejä joskus, sä rikot sun sääntöjä, sä et ota sun stoppeja, sä lisäät sinne, kun sun positio menee miinukselle. Jos ei se kuulu sun suunnitelmaan, niin se on virhe. Ja nämä virheet on semmoisia, ne maksaa sulle todella paljon pitkässä juoksussa. Joskus saattaa maksaa koko sun accountin.
No katsotaan toinen esimerkki. Sä olet jälleen kerran Applen kimpussa täällä näin ja mä itse asiassa sorttipaikkaa. Jos sulla tulee jonkunlainen sorttisignaali tuolta, niin tuossa olisi tuommoinen pitkähäntäinen kynttilä. Me nähdään taas, että kävi uusissa huipuissa ja tulossa alas sieltä. Sä päätät ottaa tästä sortin, jos se trikkaa sut sisälle. Heittää stopin tonne ja targettaa jonnekin tänne pohjiin. Sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, se trikkasi sut sisään. Vähän ikävän näköinen kynttilä. Ja nyt se stoppasi sut ulos. Eli kohtuu nopea trade. Se mahtui sun planiin. Siinä oli taso, mikä luki sun trade-planissä, ja siinä oli jonkinlainen triggeri sille, signaali. Ja sulla oli entry, stoppi, targetti, ja trade teki mitä teki. Tämä oli hyvä trade, vaikka se hävisi rahaa. Eli jos se trade on semmoinen, että se mahtuu sun suunnitelmaan, siihen trade-suunnitelmaan, pelikirjaan, niin setupit on semmoisia, mitä sun kuuluu treidata. Nämä nyt oli tämmöisiä esimerkkejä tämmöistä fake-outeista, mutta ne voisi olla vaikkapa niin, että sä treidaat bullflageja tai kolmioita tai muita, niin sä saat treidata ainoastaan niitä. Eli se, että voittaako se trade vai häviääkö se, niin sillä ei ole merkitystä. Ainoastaan sillä on merkitystä, että noudatatko sä sitä sun pelikirjaa ja niitä sun sääntöjä vai etkö noudattanut. Koska sulla on oltava kokoelma sääntöjä ja niitä setuppeja, millä sä saat sen tilastollisen edun. Ja niitä noudattamalla sä teet rahaa. Niitä rikkomalla sä voit tehdä hetkellisesti rahaa, mutta pitkällä tähtäimellä sä tuut häviää rahaa. Ja tämä on sellainen asia, mikä kannattaa muistaa, että treidaukseen liittyy aina varianssia, eli sitä heiluntaa. Sä et koskaan voi tietää, miten se seuraava treidi tekee. Vaikka sä olisit maailman paras analyytikko ja sulla olisi maailman parhaat työkalut, niin 100% sä et voita sun tradeista. Eli aina saattaa käydä niin, että yksi trade häviää, ja sun tehtävä on treidata niitä paikkoja niin hyvin kuin sä osaat. Pyri ottamaan hyviä tradeja, sun pelikirjan ja sääntökirjan mukaisia tradeja. Hyvin moni treidaa tämmöiset paikat aloittelijana. Esimerkiksi vaikka Nordnetistä löytyvillä turbovarranteilla tai minifutuureilla tai millä nyt pystyykään osaketta tai indeksejä sorttaamaan. No niihin ei saa automaattista stoppitasoa tonne, eli se heittää sut ulos siinä vaiheessa, kun hinta trikkaa. Niin tämmöinenkin tilanne, niin se on aika ikävä. Ikävä, jos sinä jäät arpomaan jotain, eli tässä kun lähdetään stoppia lähestymään. Ja tämä olisi vaikka sulla on nyt ollut se noin 100 riski, eli sä oot sen positiokoon laskenut, että minkä sä haluat. Se voi olla sulla 50 tai 100 tai 200, 500, mikä sun kassaan sopii. Ja tässä kohtaa, kun se olisi pitänyt stopata, niin sä jäät miettimään, että no, mutta siellä oli pitkähäntäinen kynttilä. Ja nyt se lähtee jo takaisin, että kun ihan hyvin tästä menee, voi vaikka vähän lisätäkin tässä positiota, että pääsee sitten helpommin voitolle, jos se tulee tuonne break-even tasolle. Ja kappas vaan aina yön yli tulee pikku pomppua tuossa. Ja nyt ollaan sitten 100-300 miinuksella. Plus se sun lisätty positio, niin se voisi olla ehkä 500 miinuksella. Ja näin aika monelle käy. Ja tässä vaiheessa niin se sun aiemmin hyvä treidipaikka muuttuukin huonoksi treidiksi. Ja näissä voi sitten käydä myös niin, että kun aikaa kuluu ja sä pistät pään pensaaseen, niin kohta sä huomaat, että se sun pelikassa on kokonaan poksahtanut. Missä kohtaa sä ajat sen stopata. Siinä vaiheessa varmaankin, kun se raha loppuu tai tuska käy tarpeeksi suureksi. Eli se on vähän niin kuin sinusta kiinni, että otatko sä hyvän treidin, stoppaat ne siinä, missä kuuluu, otatko sä huonon treidin ja tuskailet sen kanssa. Pahimmassa tapauksessa menetät koko accountin. Eli ota hyviä treidejä. Nähdään seuraavassa videossa.